Tunnottomuus iskee niin lujaa kasvoihin. Ei anna aikaakaan. Ei ole muita, jota saman kohtalon jakaa voi. Tämä loputon armo ei anna unohtaa. No siis täytyy antaa kyllä kreditsejä siitä laulaja Jonnelle, että hän on ollut erittäin sinnikäs niin kuin ajamaan Kalmantatsia nimenomaan takaisin. Onhan niin kuin tässä ollut erinäköisiä komboja, missä samoja jätkiä pyörii. Ja no itellä on ollut vähän vähemmän, mutta on ollut paljon projekteja esimerkiksi Karilla ja Jannella, Karilla ja Laurilla ja myös sitten tietysti Karilla ja Jonnella ja Laurilla. Mulla on vähän vähemmän ollut niihin niinku osaa ja arpaa, mutta semmonen niinku sisällä on ollut semmonen tunne koko ajan, että mä en niinku ole vielä valmis tässä, että mä en oo antanut niinku takkia tyhjäksi. Eli meillä on vielä mahdollisuus tehdä näitä. Ja sit oikeastaan kun Jonne otti tarpeeksi monta kertaa yhteyttä, niin sit jossain kohtaa mä sanoin sitten, että joo, voidaan kokeilla. Ja Kari oli tietysti mukana heti. Vähän mietittiin, että mahtaako muut innostua, mutta iloksen me ollaan huomattu, että me ollaan kaikki ihan täysillä mukana. Ja tää on helvetin kiva. Sammu yksi sammuu toinenkin, kuin korsi kaatuu vahvinkin. Voiko enää lopettaa? Löytyykö täyttymys silloinkaan? Mikä luokaan hyvyyttä? No, laatu oli mun mielestä tällä levyllä aika timanttista. Varmaan siitä syystä, että tosiaan oli rajattomasti aikaa vääntää sitä potikkaa siellä kotistudiolla. Ja se edesauttoi aika mukavasti taas. Unelon lähde sammuu, vie kaiken loppuun viimein. Sama mantra jatkuu, janoat vain lisää uudelleen. No yksi biisi, mikä on meidän varmaan tällä hetkellä kuunnelluin biisi Spotifyssa, eli Ei, työnimellä Testo, niin sitä ollaan tehty jo niin kuin sanotaan 7 vuotta aikaisemmin. Osassa biiseistä on myös vanhoja ideoita ihan sieltä niin kuin soittamisen alkuajoilta. Ja sitten tehtiin myös paljon materiaalia, mikä ei koskaan levylle asti päässyt. Eli siellä oli paljon vanhaa, mutta osa tuli kyllä ihan vaan tähän tarpeeseen. Että jos mietitään esimerkiksi biisiä nimeltä Remissio, niin se sävellysprosessi periaatteessa tehtiin jo siinä vaiheessa, kun meillä oli muu levy valmis. Ja me päädyttiin ottamaan tämä kappale, mikä nytkin kuullaan tässä, niin päädyttiin ottamaan sekin myös levylle. No, levy saatiin tehtyä sillä tavalla niin kuin ennenkin, että toi meidän säveltäjä Mikko teki noita biisejä silleesti, että lähetteli muita midejä sitten. Ja niitä sitten demoteltiin tossa aika reippaasti. Ja sitten käytiin porukalla katsomassa ne rakenteet treeniksellä kuntoon ja siitä myöden laulu oli selvä. No levyhän äänitettiin silleesti, että rummut äänitettiin meidän reenikämpällä ja kitarat äänitettiin kotistudiolla, oli meikäläisen kotona ja siellä sitten hoidettiin tää miksaus ja masterointi. Yes. Bassojen osalta tehtiin niin, että osa niistä meidän toi basisti äänitteli kotonaan ja sitten lähetteli mulle niitä raitoja ja niitä mä sitten lisäin niihin biiseihin. Laulut äänitettiin tuolla meidän kotistudiolla. No suunnitelma on se, että julkaistaan nyt vielä tämän vuoden puolella ainakin pari biisiä. Ja sitten tossa syksymällä lähdetään keikkailemaan. Yhtenä tärkeimpänä tavoitteena on se, että saadaan tuotua meidän musiikkia ja bändiä yhä suuremman kuulijakunnan tietoisuuteen.
Ja kyllä mä haluan, että Kalmantats on sellainen nimi, joka Suomen metalliskenessä tullaan tuntemaan paremmin. No mä lähtisin siitä, että tehdään 1 tai 2 biisiä tänä vuonna vielä, mitkä julkaistaan loppuvuodesta. Tehdään laadukkaita keikkoja ja kuitenkin pidetään se pilke silmäkulmassa, että se, että jos meininki on rentoa ja varsinkin tutussa porukassa, niin vaalitaan sitä niin kuin hyvää yhteishenkeä ja sitä kautta saadaan positiivisia tuloksia aikaiseksi. Ja se, mitä ne tulokset on, niin sen aikakin myös näyttää, että kaikkeen ei voi aina itse vaikuttaa, mutta se mihin me voidaan vaikuttaa on se, että me tehdään laadukasta musiikkia edelleen ja siitä ei tingitä. Oliko siinä? Siinä oli.